Alexis Noir, kaupungin pelätyin kyttö. Eiks kyttä? Minkä ihmeen takia? Korpisiinia. Tää on kyllainen huume, tullut kaupunkiin vasta pari kuukautta sitten. Kuka tää korpisiinia jakelee? Miller! Noir! Mitä hittoa sä nyt oot saanut päähän? Musta tuntuu, että en vielä ole. Sä saatos olistoppia niin kokeeseen. Kaikki, jotka kuulee sanan korppi, alkaa vaan täristä. Sitä kannattaa varautua. Mä voin toimia, mä en pysty siihen yksin. Roini, hei. Tää olisi yksi, joka haluaa nähdä sen. Oi! Mitä ikinä Mille raikoukaan, niin se on jotain isoa. Okei, jätkä, mennään. Oi vittu! Jos sä tarpeeksi pitkään potkit alamaailmaan, niin voit olla varma, että se potkii kyllä takaisin.